Kaikki tervetulleita Ystiksen iltaan. Ilkka Ponto saarnailee, opettaa, puhuu, jakaa sanaa. Joo, rukoillaan alkuun tähän. Kiitos Jeesus, Herra, tästä illasta. Sä ymmärrät, Herra, kaikkia meidän murteita, kaikkia meidän puhetta, Herra, meidän ajatuksia, meidän sydäntäkin sä ymmärrät, Herra, sen mikä meidän sydämessä on, Herra, sä kuulet sen ja ymmärrät, Herra, sen kielen, mitä meidän oma elämä puhuu, Herra, sulle, mitä meillä on asiaa. Kiitos, Herra, että sä kuulet meitä, Herra, ja kiitos Jeesus, että sä oot luvannut olla meidän kanssa, Herra, maailman loppuun asti. Ja Herra, armosta saadaan olla pelastettu ja saadaan synnit anteeksi, Jeesus, sun nimessäsi ja veressäsi tässä ja nyt. Ja Herra, ollaan valmiita myös taivasta varten ihan tässä ja nyt. Kiitos Jeesus siitä, että sä otat meidät kaikki vastaan tällaisena kuin me ollaan. Ja Herra, sun armos kautta me kelvataan sulle. Aamen. Mä en nyt oikein tiedä, miten mä osaisin tätä sillai. Ei tästä mitään hienoa kyllä tuu, mutta yritetään. Eikä tää ole mikään sellainen mikään puhekaan, mutta mulla on ollut mielessä toi Sefania 3:17. Se on monessakin laulussa tavallaan tulee esille. Sitten mä mietin sitä tuossa ylistyksen, mikä se olikaan. Se on Sefania 3:17, missä sanotaan näin. Herra, sinun Jumalasi on sinun keskelläsi, ja toinen sanoo, että kanssasi, sinun kanssasi. Sankari, joka auttaa. Hän ilolla iloitsee sinusta, hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua, hän sinusta riemulla riemuitsee. Tässä on vähän semmoinen, kun tämä on tämä suomen käännös sellainen, että jossain muissa käännöksissä, tai niin kuin alkukielen käännöksiä ja englanninkielisiä käännöksiä ja tämmöisiä, niin sanotaan, että sitä on vähän kovaa, mutta hyvä vaan, jos on kovaa, koska mulla ei mikään kova ääni. Hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua. Se on vähän hassu juttu, että miksi Jumala on ääneti, että mitä se niin kuin tarkoittaa, että, niin kuin tiedätkö, että hän kovasti auttaa sinua ja näin ja riemuitsee sinusta ja näin, ilolla sinusta iloitsee. Sitten sanotaan, että hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua. Niin joku käännös sanoo näin, että hän hiljentää sinut rakkaudellaan. Ja uusi käännös, siis suomalainen uusi käännös sanoo, rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi. Ja sitten oli joku, niin ja sitten tämä loppu, että hän sinusta riemulla riemuitsee, niin siinä on, että hän laulaa, niin kuin ilolla laulaa sinusta. Hän laulaa laulua niin kuin siitä, että hän niin kuin rakastaa sua ja mua, ja Isä Jumala laulaa. Siinä on semmoinen englanninkielisessä ainakin. Nämä on näitä tämmöisiä varmaan käännöksiä tai juttuja, mikä voidaan kääntää, niin kuin alkukielessä on tiettyjä sanoja, niin ne voidaan niin kuin tulkita ja kääntää eri tavoilla. Mutta tässä on aika ero tässä, että kun uusi käännös sanoo, että rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi, ja sitten yksi englanninkielinen käännös sanoo, että hän hiljentää sinut rakkaudellaan. Sitten oli semmoinenkin käännös, missä sanottiin se kohta, just, että hän on ääniti, sillä hän rakastaa sinua. Se oli jotenkin niin, että ikään kuin tämmöinen ajatus, että Jumala ei ole enää niin kuin vihainen, tai hän ei niin kuin mitenkään nuhtele sinua, koska hän rakastaa sinua. Jotenkin joku tämmöinen, siis siitä on monia eri tämmöisiä, rebuke oli se sana, mikä siinä oli, mutta se on niin semmoista nuhdella. Mutta sitä hän ei enää tee. Se on jotenkin jännä, että siinä on niin sellainen alkukielen sana, että toisaalta siinä on semmoinen kuin hiljaa oleminen, mutta onko se sitten sitä, musta on vaikea kuvitella, että niin kuin musta on epäjohdonmukainen ajatus, että hän on ääniti, siellä hän rakastaa sinua. Jos mä vaikka sanoisin vaimolle, niin kuin, että niin kuin mä halusin näyttää niin kuin rakkauteni niin kuin vaimoa kohtaan, niin sitten mä olisin vaan, niin, että kai sä nyt ymmärrät, että mä rakastan sua. Ei mulla mitään sanomista on, mä vaan rakastan sua. Niin siis tämä ajatus, musta se on niin jotenkin hassu. Mutta tuossa on joku varmaan sitten, kun tämä on viisaat tämän kääntänyt
tämän vanhan 3.8 käännöksen, niin, vai 3.3 kumpi tämä nyt on, niin. Mutta tämä mä halusin jakaa, ja itse asiassa tämä jatkuu sellaisessa jutussa, koska siinä on se, että Jumala laulaa. Hän sinun riemuilla riemuitsee laulaen. Mä oon lisännyt sen tuohon. Se ei ole mikään oma käännös, vaan se on sieltä jostain tietystä englanninkielisestä. Siinä puhutaan singing, että hän riemuitsee laulaen. Niin. Ja sitten jotenkin mä ajattelin niin, että no ajatellaan vaikka ylistystä ja näin, sehän on paljon laulua ja näin. Ja Raamattuhan on paljon täynnä laulua, että no, me uskovat lauletaan, taivaassa lauletaan, siellä ylistetään, siellä on ääntä, siellä on laulua, musiikkia, tämmöisiä asioita mä ajattelin, että jotenkin joo. Ja sitten Johanneksen ilmestyksessä on esimerkiksi tämä 5. luku, ja siellä on paljonkin hyviä juttuja tässä 5. luvussa, mutta tämä 9. jae, missä sanotaan, pitäisikö ottaa vähän aikaisempaa? Tämä on hassu, kun ei halusi ottaa jotain tiettyä kesken jonkun lauseen. Otetaan 5. jakeesta eteenpäin. Mutta se mun ajatus oli siellä jakeessa 9, missä sanotaan, että he veisasivat uutta virta. Eli taivaassa lauletaan jotain uutta, jotain sellaista, mitä ei ole vielä olemassakaan, sitä lauletaan siellä. Että se on sitä jotain karitsan virttä laulua, mitä se siellä sanotaan. Mutta kuitenkin 5. luku 5. jae. Ja yksi vanhemmista sanoi minulle, älä itke, katso jalopeura Juudan sukukunnasta, Daavidin juurivesa on voittanut niin, että hän voi avata kirjan ja sen 7 sinettiä. Ja minä näin, että valtaistuimen ja niiden 4 olennon ja vanhinten keskellä seisoi karitsa, ikään kuin teurastettu, sillä oli 7 sarvea ja 7 silmää, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä, lähetetyt kaikkeen maailmaan. Ja se tuli ja otti kirjan valtaistuimella istuvan oikeasta kädestä. Ja kun se oli ottanut kirjan, niin ne 4 olentoa ja 24 vanhinta lankesivat karitsan eteen, ja heillä oli kantele kullakin, ja heillä oli kultaiset maljat täynnä suitsutuksia, jotka ovat pyhien rukoukset. Ja he veisasivat uutta virttä sanoen, sinä olet arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen sinetit, sillä sinä olet tullut teurastetuksi ja olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista ja kielistä ja kansoista ja kansanheimoista, ja tehnyt meidän Jumalallemme kuningaskunnaksi ja papeiksi, ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Ja niin edespäin. Mutta tuossa oli tämä, taivaassa on, veisataan uutta laulua. Jotenkin mä ajattelin, että kun Jumala laulaa meidän ylitsemme, niin kuin jossain sanotaan, että hän laulaa meidän ylitsemme rakkaudessaan, hän iloitsee meistä, ja sitten taivaassa on myös uutta laulua, ja koko aikahan siellä on ylistystä menossa, niin se, miksi mä rupesin tällaista puhumaan, koska mä löysin tätä mä en oikeastaan, kun tämä oli englanninkielinen, niin tätä mä en osaa kääntää, mutta mä yritän selittää sen sillä lailla. Mutta oli vastaan Facebookissa ihan niin kuin tosta noin vaan joku tämmöinen tietty juttu, missä sanotaan, että human DNA plays like music, eli ihmisen DNA soi kuin musiikki. Tämä oli hyvin erikoinen. Tässä on joku venäläiset tiedemiehet tai tutkijat, tässä on nimetkin mainittu, mutta tässä sanotaan, että koska me olemme yksi laulu, universumi, eli universumi kirjaimellisesti tarkoittaa yksi laulu. Sitten mä rupesin miettimään, että onko se niin. En mä ruvennut googlettaa enempää, mutta uni, se on yksi, ja verse, se vaan on sitä laulu. Otas nyt sitten tuossa mainitaan ne tiedemiehet. Mites mä tämän selittisin? Mutta tämä on ajatus, mä ajattelin, että ihmisen DNA soi kuin musiikki. Sitten tässä oli kuvakin tämmöisistä DNA, tällaisista kiemuroista, siis tämmöisistä, miksi niitä sanotaan, mä en osaa tätä tiedekieltä ollenkaan. Mutta mä ajattelin, että miten ne on tämän tutkinut, mutta tämä oli hyvin. Sitten mä katsoin näitä kommentteja, niin siellä on joku uskovaiset
sanonut, että joo, että Raamattu todellakin niin kuin on totta ja pitää niin kuin paikkansa näin. Mutta tämä oli hyvin mielenkiintoinen. Mä en ikävä kyllä osaa tätä niin kuin, kääntää. Mä itse asiassa yritin kääntää tämän, mutta ei se onnistunut. Mä otan pienen pätkän tuosta, mä koitan kääntää se, että jos nämä taajuudet ovat käännetty, siis nämä, hyvin vaikea, mutta siis niin ne DNA on sellaiset tietyt jutut, niin jos ne käännetään semmoiseen niin taajuuksille, että se voisi olla niin kuin, ihmiskorvalle kuultavaa, niin nämä DNA-molekyylit alkaa soida kuin nuotit, ja me voimme kuulla sen musiikin. Tosin mä en tiedä, missä se on, niin kuin, mutta tällä ei tässä lukee. Että, hyvin kaunis ja harmoninen musiikki. Meidän DNAmme laulaa. Jokainen soi, siis jokainen soi ja jokaisella on heidän oma uniikki melodia DNAssa, siis ihmisen. Jotenkin se niin kuin menee loogisesti siihen, että aivan, että meidän on luotu todella ihmeellisesti, niin kuin se psalmissa sanotaankin, että ihmeellisesti meidät on luotu, mikä se on se kohta? Nyt mä, niin, siis, muistaaksä, lue se vaikka sieltä, jos sä löydät se. Äitisi kohdussa ja mites? Niin, yleinen ihmeellisesti on luotu, noin. Mutta musta tämä niin kertoo hyvin siitä. Ihmisen DNA on rakennettu näitä kauneuden ja harmonian lakien mukaan. Siksi me kaikki voimme olla, niin kuin pitää, että me ollaan ylen ihmeellisesti tai kauniisti tehty. No sitten tässä on jotain, mutta se voi myös mennä semmoiseen kaaukseen se kauneus tai se musiikki, että jos esimerkiksi DNAn luonto tai luonne, nature, mikä tämä nyt on, jos se jotenkin transgeenisesti manipuloidaan, niin sitten tulee semmoinen kakofonia, eli sekasorto, eli se ottaa sitten vallan sen musiikin tilalle. Et silloin nämä kauneuden ja harmonian lait turmellaan ja sitten se menee pieleen. Jotenkin siinä joku tästä puhutaan tämmöisestä transgeenisestä manipulaatiosta, mutta se alkuperä on se, että meidät on luotu kauniisti ja me soidaan kauniisti yksilöllisesti. Tämä oli tämä, mikä mä halusin tässä jakaa. Ja ajatuksena siitä, että aivan, että Jumala myös, hän on luonut kaiken tämän musiikin ja kaiken sen kauneuden ja hän on luonut meidät jokaisen yksilöllisesti ja siis tätä mä yritän nyt, en mä lähde sitten enempää jauhamaan, mutta tämä oli minusta aika tosi mielenkiintoinen. Jumala on puolellamme, kuka voi olla vastaan. Hänen henkensä turvanamme, saamme luottaa nyt, saamme luottaa nyt. Ei pimeys, ei kirkkaus, ei menneisyys, tulevaisuus, ei kuolema. Jumala on puolellamme, kuka voi olla vastaan. Kaikki valtias auttajamme, aina puolustaa lapsiaan. Jumala on puolellamme, kuka
kuka voi olla vastaan. Hänen henkensä turvanamme. Saamme luottaa nyt, saamme luottaa nyt. Ei pimeys, ei kirkkaus, ei menneisyys, tulevaisuus, ei kuolema, ei elämä voi erottaa hänen rakkaudestaan. Ei pimeys, ei kirkkaus, ei menneisyys, tulevaisuus, ei kuolema, ei elämä voi erottaa hänen rakkaudestaan. Luetaan tästä pohjustukseksi tämmöinen Jaakobin kirje 4. luku ja 8. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Puhdistakaa kätenne, te syntiset, ja tehkää sydämenne puhtaiksi te kaksimieliset. Mutta erityisesti toi alku, lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Kiitos Isä, että saamme olla tässä sinun edessäsi. Siunat Herra tämän sanan ja siunat tämän aiheen. Annat sinun voitelusi, Herra, minunkin ylleni. Sinun palvelijanasi saan jakaa niitä asioita, joita on saanut sydämelle. Kiitos siitä, että voit avata itse kunkin sydämet vastaan ottaa. Kiitos taivaallinen Isä. Nyt mä tarvitsen tuon Jyrkin apua. Sulla on sen verran. Oikeastaan voit esittää kaikki valtaista Jumalaa. Mene tuohon vasemmalle puolelle seisomaan, kun ottamalla kertomaan tätä asiaa. Mä sain sydämelleni rukouksen Jumalan puoleen aiheeksi ja Jumalan kaikkivaltiaan lähestyminen. Ja me tiedämme, että kaikkivaltias Isä on jo ottanut askeleen meitä kohtaan ja meitä vastaan Jeesuksessa Kristuksessa. Mutta on erilaisia asioita, jotka on tämän maailman asioita, jotka on katoavaisia, jotka monesti kiinnittää meidän sydämen ja mielen, niin kuin Jeesustakin kiusattiin. Tämmöisiä asioita, mitä on toisaalta hyviäkin asioita, kuin valta, sellainen oikein kohdennettuna, ja ne voi olla myöskin Jumalan siunauksia. Myöskin rikkaus, kun me käytetään se Jumalan kunniaksi, ne voi olla hyvinkin hienoja asioita, ja ei kuuluisuuskaan sinänsä huono asia ole, mutta monesti nämä on tämmöisiä asioita, joita me elämässämme tavoitellaan. Ja jos ajattelette ja näette mielessäni tämmöisen henkilön, joka on näiden asioiden sitoma. Mä yritän jotenkin pärjätä tämän asian kanssa. Hän on saanut elämässä ehkä hyvän työpaikan, joitakin asioita, jotka voi olla hyviäkin, mutta on vienyt sydämen ja mielen kauemmaksi Jumalasta. Ja nyt sä voit ottaa askeleen minua kohde. Kaikkivaltias Isä on meitä jo lähestynyt. Ja pikkuhiljaa alkaa ihminen loitontumaan Jumalasta ja rupeaa miettimään näitä asioita. Se, minkä varaa me monesti lasketaan elämämme ja rakennetaan elämämme, niin ei välttämättä toimi hengellisessä mielessä. Ja kun me ollaan turvaa asetettu vääriin asioihin, niin kuin tämä valtakin. Se tuo tullessaan monesti voi olla, että jos on hyvä työpaikka, voit olla johtajana ja muuta, tulee rikkautta, tulee vaurautta ja sen jälkeen myöskin kuuluisuutta. Mutta kun ihmisellä järkkyy ehkä tämmöinen, sen hyvät ja huonotkin asiat, jos tapahtuu joku tragedia elämässä. Mä yritän nyt improvisoida ja esittää tämmöistä henkilöä, joka on varannut elämänsä tämmöisten asioiden varaan. Miten Jumala
salli minulle tämän. Mä oon kuullut kyllä kaikkivaltiasta Jumalasta ja on joskus rukoillutkin ja kääntynyt Jumalan puoleen. Mutta mulla sattui tämmöinen ikävä asia, jonka vuoksi mä sain potkut siitä työpaikasta. Mulla on kyllä vaurautta kertynyt tämän työhistorian aikana, jonka turvaa minä vielä vähän voi varata elämääni. Mä yritän elellä tässä nyt sellainen viisasti ja siivosti. Valtaan, että valta kuuluu sille, kelle se on. Ja ihmiseltä monesti elämän eri myrskyjen keskellä voi olla, että niitä asioita karsitaan. Ja pikkuhiljaa ihminen tulee sille paikalle, että se, minkä varaa hän oli varannut elämänsä, karsitaan pois. Ja monesti tämmöinen elämässä semmoinen arvostettukin asema, ihmiset katsoo sitä ehkä ylöspäinkin. Ja tämä henkilö on turvannut elämänsä näiden asioiden varaan. Ja jos tulee tämmöinen jyrkkä muutos elämässä, niin voi olla, että ne ystäväpiiri ja ne asiat, jotka oli merkityksekkäitäkin elämässä, niin ehkä ihmiset kääntyvät hänestä poispäin. Ja kun me turvaamme elämäämme, mä en osaa yhtään tuoda sitä sillä lailla, kun mä ajattelin kotona, mutta voi olla, että ihminen alkaa miettimään, että onko mä edelleenkin kelvollinen tälle Jumalalle, josta minä olen kuullut. Hyväksyykö Jumala minut sellaisena kuin olen? Kun me lähestymme Jumalaa, me mietimme näitä asioita ja me rukoilemme, Jumala ottaa aina askeleen meitä kohtaan. Tuu vaan minua kohde. Jumala haluaa, että meillä on semmoinen intiimi, läheinen suhde hänen kanssaan. Ja niin kuin ystäväni Jyrki, mä tahdon halata sinua, mä arvostan sinua. Joo. En osannut ehkä improvisoida tätä asiaa, mutta ymmärsitte tämän pointin, mikä mulla on sydämellä ollut. Eli Jumalan lähestyminen. Ja ei me voida näiden katoavaisten asioiden varaan laskea monesti elämäämme, koska ne on katoavaisia. On hyvä tähdätä ja rakentaa sen varaa, joka on pysyväistä. Jumala kehottaa meitä rukoukseen, hänen lähestymiseen. On erilaisia asioita, joilla me voimme kohdata kaikkivaltiasta Isää. Erityisesti myöskin Raamatun lukeminen, sanan tutkiminen on näitä tällaisia asioita. Kiitos siitä, että avaat taivaallinen Isä meidän sydämet ja mielet ymmärtämään tämän, mitä tahdoin tässä vajavaisestikin tuoda tämän esityksen kautta. Meidän olisi pitänyt, tai mun olisi pitänyt sitä harjoittaa tätä draaman kaarta tässä. Jaakobin kirjeestä tulikin luettua toi lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Otetaan sitten samasta luvusta jae 5. Jaakobin kirje 4. luku ja jae 5. Vai luuletteko, että Raamattu turhaan sanoo, kateuteen asti hän halajaa henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Jumala halajaa meidän, että me lähestymme Jumalaa. Hän halajaa meidän kanssamme keskustelua rukouksen kautta. Hän on kaikkialla läsnä oleva. Tuossa oli viite, 2. Mooseksen kirja 34 ja 14. Mä otin sen käännöksestä, 92 käännöksestä. Älkää kumartako mitään muuta Jumalaa, sillä Herra, joka on kiivas Jumala, ei suvaitse muita jumalia rinnallaan. Eri lailla käännettynä, kun toi minulla ainakin tutumpi 3338, ei suvaitse muita jumalia rinnallaan. No hienot Jumalan siunauksetkin asiat elämässä, joita voi olla tätä rikkautta, kun me se oikein käytetään, voi olla valtaa elämässä, Jumalan siunailu, voi olla ystäviä, voi olla erilaisia siunauksia, mutta se, että me kiinnitettäisiin sydämemme Jumalan puoleen kaikkina elämämme päivinä. Jumala on mustasukkainenkin jopa siitä ajasta hänen kanssaan, ja kyllä mä uskon, että itse kukin saa tehdä parannustakin. Ei meillä ole aina aikaakaan Jumalalle. Voi olla, että rukouksetkin on hyvin hätäisiä
arjen keskellä. Ei ole aikaa tutkia Jumalan sanaa. Ei ole aikaa viettää Jumalan edessä aikaa. Kiitos siitä, että Isä, saamme tässä hetkessä erityisesti lähestyä sinua. Ja Herra, osoitat meidän arkemme keskellä niitä hetkiä, jolloin me saamme Herra sinua kohden luoda katseemme ja sinua kohden, Herra, mielessämme tähdätä ajatuksemme ja mielemme. 1. Mooseksen kirja, 2. luku. Sieltä jae 25. Ja he olivat molemmat, mies ja hänen vaimonsa, alasti eivätkä hävenneet toisiansa. Kaikki oli täydellistä. Kaikki oli, miten Jumala oli sen luonut ja tarkoittanut. Ihmisillä oli välitön yhteys Jumalan kanssa. Ja Adam ja Eeva olivat hyvin turvallisessa ilmapiirissä, ja missä isä varmasti keskusteli heidän kanssaan päivittäin, mutta koko se tilanne, hyvinkin tuttu, syntiin lankeemus tapahtui 3. luvussa, jakeesta 7, jakeeseen 9. Silloin aukenivat heidän molempain silmät, ja he huomasivat olevansa alasti, ja he sitoivat yhteen viikonlopun lehtiä, tekivät itselleen vyöverhot. Ja he kuulivat, kuinka Herra Jumala käyskenteli paratiisissa illan viileydessä. Ja mies vaimoinen lymysi Herran Jumalan kasvojen edestä paratiisin puiden sekaan. Mutta Herra Jumala huusi miestä ja sanoi hänelle, missä olet? Jotenkin, vaikka meillä on Jumala, joka tietää kaiken, mutta huutaa tämän miehen puoleen, että missä olet. Kyllä Jumala sen tiesi, missä Adam ja Eeva olivat. Mutta mulla tulee jotenkin semmoinen tuskainenkin huuto sydämelle, missä isä kaipaa Adamia. Isä kaipaa luomiaan. Isä kaipaa lapsiaan. Missä olet? Ja mä kirjoittelin erilaisia asioita, joita ei ollut ennen syntiinlankeemusta. Ei ollut häpeää. Adam ja Eeva lymys siellä puiden sekaan. Ei ollut pelkoa. Ei ollut katkeruutta. Ei ollut valheita. Ei ollut syytöksiä itseä tai muita kohtaan. Ja kun me luemme siellä hetkeä, jossa Adam syytti Eevaa ja Eeva syytti käärmettä ja ei osattu ottaa sitä vastuuta omista teoista. Tietyllä tavalla, kun ihminen alkaa tulla uskoon, ihminen alkaa ymmärtämään, että se onkin kaikkivaltias Isä, joka minua vetää. Se on tämä Jeesus, joka tarjoaa minulle tätä sovintoa Jumalan kanssa. Meidän pitää tulla siihen samaan hetkeen, mutta me voidaan tunnustaa, että mä olin se, joka mokasi. Mä olin se, joka tein niitä vääriä valintoja. Mä olin se, joka johdatti minua kauemmaksi sinusta, taivaallinen Isä. Ja myöskin Jumala kysyy meiltä, että missä olet. Jumala etsii jokaista ihmistä. Jumala tahtoo, että jokainen ihminen tulisi pelastumaan, tuntemaan totuuden. Ei ollut riippuvuuksia. Adam ja Eeva sai kaiken, mitä he tarvitsivat. Kaikkivaltias Jumala piti huolta heidän kaikista tarpeistaan. Ei ollut anteeksi antamattomuutta, vaikka ei siinä nyt suoraan lue tuossa luomiskertomuksessa, mutta uskon, että näin oli. Ei ollut tämmöisiä näkymättömiä muureja Jumalan ja ihmisen välillä. Ei ollut Adamin ja Eevan välillä ei ollut muureja ennen syntiin lankeemusta. Heillä oli hyvä olla. Ei hävennyt toisiaan. Ei ollut yhteys poikki Jumalan ja ihmisen välillä. Kaikki oli sellaista paljastettua ja avointa, hyvin vilpitöntä. Niin kuin tuossa lukikin, täydellistä ja hyvää. Uskon, että oli myöskin täydellinen luottamus Jumalan puoleen. Jumala haluaa palauttaa meille Jeesuksessa, Kristuksessa sen, mikä on mennyt rikki. Tämä on aika vaarallinenkin yhteiskunta. Tämä tarjoaa erilaisia hyvin nopeita ratkaisuja. Jos mä haluaisin ruokaa, niin
kyllä se tulee varmaan alle puolen tunnin, kun mä vaan pirautan puhelimella tai etsin jonkun sovelluksen. Melkein minkä tahansa saa kotiovelle toimitettuna hyvinkin nopeasti. Ja joku mainoskin oli, että ei tarvitse stressata, että sen kun vaan tilaat täältä ja täältä palvelusta. Tämä on tämmöinen huono ehkä vertaus, mutta pikaruokayhteiskunta. Kaikki mulle nopeasti ja heti. Ei meillä ole ehkä aikaa odottaa. Mä kyllä kyselen myöskin sekä itseltäni, että onko meillä aikaa viettää Jumalan kanssa. Vai onko meillä rukoukset niitä, että mä tahtoisin heti tämän ja tämän asian ratkaisun ja vastauksen. Onko meillä aikaa viettää Jumalan kanssa rukoushetkiä. Jeesus puhuu tämmöisestä ruuasta, josta ei opetuslapset tiedä. Johanneksen evankeliumi 4. luku, jae 32-34. Mutta hän sanoi heille, minulla on syötävänä ruokaa, josta te ette tiedä. Niin opetuslapset sanoivat keskenään, lieneekö joku tuonut hänelle syötävää. Jeesus sanoi heille, minun ruokani on se, että minä teen lähettäjäni tahdon ja täytän hänen tekonsa. Mä puhun semmoisesta ruuasta, joka ravitsee meitä, meidän hengellistä kasvua, meidän yhteyttä Jumalan kanssa, koska Jumala haluaa, että meillä on intiimi suhde hänen kanssaan, läheinen sydämeltä sydämelle suhde. Siihen Jumala pyrkii meidän elämässämme. Meillä olisi aikaa. Mä saan ainakin tehdä parannusta jokapäiväisessä elämässäni, että ne mun päivän rukoushetket, että mä muistasin joka päivä lähestyä Jumalaa. Ja joka päivä tutkia Jumalan sanaa Pyhän Hengen valossa rukoilla, että Herra avaisi tätä sanaa. Jeesus puhuu tässä ruuasta. Minun ruokani on se, että teen lähettäjäni tahdon täyttää hänen tekonsa. Jeesuksella on elämän sanat. Jeesus tarjoaa sitä hengellistä ravintoa meidän jokapäiväiseen uskon elävän kasvuun. Se on sitä pysyväistä asiaa. Ei niin kuin nämä asiat, jotka on katoavaisia, vaan ne on ihan kaikkisuuttakin varten. Ja myöskin jo tässä ajassa, tätäkin aikaa varten. Myöskin rukous ravitsee meidän hengellistä kasvua. Sekin on sitä hengellistä ruokaa. Jumalan läsnäolossa viipyminen. Tietysti seurakuntayhteydessä me voimme saada sitä hengellistä ravintoa, rukous, Raamatun tutkiminen ja muut asiat. Mutta tässä Jeesus puhuu myöskin asioista, että minun ruokani on sen, että teen lähettäjäni tahdon, täytän hänen tekonsa. Eli hengellinen työ on myöskin hengellistä ruokaa. Että me kohtaamme meidän lähimmäistämme, me autamme ihmisiä, jotka on hädässä, me palvelemme eri tavoinkin Kristusruumiissa, seurakuntaruumiissa. Evankeliumin eteenpäin vieminenkin on semmoista hengellistä ruokaa ja ravintoa. En kauhean usein tule sitä asiaa miettineeksi. Jumalan tahdon mukaan toimiminen ja tekeminen. Sananlasku 4:23. Yli kaiken varottavan varjele sydämesi, sillä sieltä se elämä lähtee. Jumala haluaa, että me varjelemme hänen avullansakin meidän sydämemme, ettei sinne pesiytyisi niitä vääränlaisia asioita, ei tulisi niitä epäjumalia meidän elämässämme. Se voi olla jopa rikkauden tavoittelu, ahneuskin voi olla epäjumala meidän elämässämme, mihin me kiinnitämme sydämemme. Kiitos Isä siitä, että olet meidän kanssamme, meidän elämämme loppuun saakka. Herra, varjele meidän sydämemme. Auta niin, ettei sinne pääse peseytymään mitään vääränlaisia asioita. Olisi ahneus, olisi anteeksi antamattomuus ja katkeruus, niin kuin tuossa alussa sanoinkin. Kaikki, Herra,
vihollisen istutukset Jeesuksen nimessä. Herra, katkaise ne kahleet, poista Herra ne asiat, jotka vie meidän sydäntä ja mieltä poispäin Jumalasta. Roomalaiskirjeessä Paavali, en mä nyt ota sitä, roomalaiskirjeessä Paavali puhuu niistä asioista, joita hän kyllä haluaisi tehdä, mutta ei ole voimaa tehdä, ja tekee niitä asioita, jotka ei ole Jumalan mielen mukaisia. Löytyy sieltä roomalaiskirjeen 7. luvusta. Haluaisi kyllä tehdä, mutta ei ole voimaa sen tekemiseen. Näin se yleensä tuppaa menemään elämässä. Me kahlataan meidän elämäämme läpi ja ei meillä ole välttämättä aikaa viettää Jumalan kanssa. Mä ainakin pyrin siihen, että saan tehdä myöskin parannusta siinä asiassa, viettäisi Jumalan kasvojen edessä. Jumala etsii myöskin meitä joka hetki. Etsii semmoisia sydämiä, jotka on alttiita hänelle. Jumala tahtoo ottaa käyttöönsä tällaisia tavallisia tallaajia, vajavaisia Jeesuksen uskovia. 2. aikakirja, 16. luku. Toinen aikakirja, 16. luku, jae 9. Sillä Herran silmät tarkkaavat kaikkea maata, että hän voimakkaasti auttaisi niitä, jotka ovat ehyellä sydämellä antautuneet hänelle. Otetaan vaan tuo alku. Jumalan silmät tarkkaavat maata. Jumala etsii koko ajan niitä kuuliaisia sydämiä. Herra, johdata sinä meitä itse kutakin. Herra, lähetä työntekijöitä elon pelloille. Lähetä, Herra, vastuunkantajia tähänkin seurakuntaan. Herra, anna sinun siunauksesi levätä tämän seurakunnan yllä. Siunaa, Herra, kaikki eri työmuodot, jossa me saamme itse kukin palvella niillä talenteilla ja niiden voimavarojen mukaan, mitä olet, Herra, meille suonut. Ei yhtään enempää, mutta Herra, että osaisimme antaa ne kaikki talentit sinun käyttöösi. Kiitos, kaikki valtias Jumala. Jumala on jo ottanut askeleen meitä kohden. Jumala on jo meitä lähestynyt. Jumala on jo nähnyt koko meidän elämämme, myöskin niinä päivinä, jossa me emme Jumalaa tunteneet. Mä olen ainakin huomannut elämästä tiettyjä ajanjaksoja, ja silloin kun päihde-elämässäkin oli, Jumala monesti varjeli eri tavoin. Mä sain huomata, että Jumala minua varjelee. Kyllä mä jonkun verran silloin rukoilinkin. Lähinnä se oli semmoista vaihtokauppaakin Jumalan kanssa pyrin tekemään ja kompromisseja elämässäni. Ja mä sanon, että jos sä Jumala tässä autat, niin mä lupaan olla sulla kuuliainen. Eihän se ikinä toimi, eikä ikinä mene niin. Jumala jo silloin minua tahtoi lähestyä, mutta mä en tahtonut kuulla. Raamattu sanoi, että me oltiin Jumalan jopa vihollisia ennen kuin me opittiin tuntemaan. Jumala kuitenkin tarjoaa meille hänen antamansa rauhaa ja sovintoa. Isä on tehnyt jo aloitteen. Tässä niin hyvin kuvaa tämä roomalaiskirjeen paikka, tätä mitä mä oon yrittänyt tuoda. Eli roomalaiskirje 5. luku. Tämä puhuu laajemminkin tästä asiasta, mutta mä otin nyt 8. jakeesta. Eli roomalaiskirje 5. luku, jakeesta 8 jakeeseen 10. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Paljon ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhurskautetut hänen veressään, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Sillä jos me silloin, kun me vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan hänen poikansa kuoleman kautta, paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitetut. Eli Jumala jo silloin meitä tahtoi lähestyä. Ja eräänä päivänä ihminen on tullut sille nöyrälle paikalle, jossa häneltä on mahdollisesti karsittu niitä asioita, joka isä näkee hyväksi. Että isä näkee, että nämä loitonnuttaa minun rakasta lastani. Tämä vääränlainen valta, vääränlainen vauraus,
vääränlainen kuuluisuus tai sen kuuluisuuden tavoittelu. Se on ihanne tänä päivänä. Monesti nuortenkin parissa, että voi että kun mä olisin tähti. Mä olisin iso tähti, ihmiset katsois mua, ihmiset tulis mun keikoille, jos mä menen esiintymään. Tämmöinen maailman kunnia. Näistä asioista saatana kiusasi myöskin Jeesusta. Jos sä mua kumarrat, niin sä saat tämän kaiken loiston. Ja jos sä sanot, niin nämä muuttuu leiväksi, nämä kivet tässä. Vihollinen kiusasi Jeesustakin näistä asioista. Jeesus ei kuitenkaan langennut, kiitos kaikkivaltias Isä, että tahdoit täydellisesti maksaa, et tehnyt syntiä, et tehnyt väärin Isän tahtoa vastaan. Jumala jo silloin meitä tahtoi lähestyä. Mä oon ainakin elämässä huomannut tämmöisiä erinäisiä hetkiä, missä Jumala on varjellut mua, kun mä en vielä tuntenut. Sinä päivänä, kun mä opin tuntemaan Jumalan, mä opin tuntemaan tämmöisen taivaallisen Isän, joka rakastaa mua kaikesta huolimatta, vaikka elämässä olisi tapahtunut näitä asioita ja tämmöisiä mullistuksia, ja vaikka ihmiset olisi meidät hyljännyt. Päihde-elämässäkin oli paljon kavereita ympäri Forssaa, ei niistä yksikään jäänyt, kun uskoon tuli. Mutta Jumala hyväksyi minut juuri sellaisena kuin olen. Jumala tahtoi ottaa minut lähelleen. Jumala rakastaa minua juuri vaikka mä olisin elämässä kompastellut. Ja mä oon yrittänyt myöskin paeta Jumalaa. En mä kestänyt yhdessä vaiheessa hengellistä sanomaa ollenkaan. Jumala myöskin vetää jokaista ihmistä luokseen. Kaikkia, jotka tahtoo ottaa vastaan tämän pelastuksen ja sovituksen sanoman. Johanneksen evankeliumi 6. luku. Jakeesta 37. Kaikki, minkä Isä antaa minulle, tulee minun tyköni, ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Epäonnistuneenkin ihminen, vajavaisinkin ihminen on kelvollinen Jumalan valtakuntaan, kun hän tulee. Ei Jumala torju, Jumala ottaa rakastavana isänä vastaan tuhlaajapojan, joka tysäällä tyttären, tule rakas lapseni. Kaikki on valmista. Sovitus on täydellinen myöskin sinun kohdallasi. Veren hinta on maksettu myöskin sinusta. Saat ottaa vaan uskossa vastaan syntien anteeksi annoa ja tulla Jumalan lapseksi. Sillä minä olen tullut taivaasta en tekemään omaa tahtoani, vaan hänen tahtonsa, joka on minut lähettänyt. Ja minun lähettäjäni tahto on se, että minä kaikista niistä, jotka hän on minulle antanut, en kadota yhtäkään, vaan herätän heidät viimeisenä päivänä. Sillä minun isäni tahto on se, että jokaisella, joka näkee pojan ja uskoo häneen, on iankaikkinen elämä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Niin juutalaiset nurisivat häntä vastaan, koska hän sanoi, minä olen se leipä, joka on tullut alas taivaasta. Ja he sanoivat, eikö tämä ole Jeesus, Joosefin poika, jonka isän ja äidimme tunnemme? Kuinka hän sitten sanoo, minä olen tullut alas taivaasta? Kuinka pitkälle? Jeesus vastasi ja sanoi heille, älkää nurisko keskenänne. Onkin vähän merkannut väärin tuonne Raamatun paikan. Jumala tahtoo vetää ihmisiä puolensa kaikkina päivinä. Mutta se, että me osattaisiin antautua myöskin Jumalan puhdistuspöydälle, Pyhä Henki kaiken aikaa tutkii myöskin meitä. Eli 1. korintolaiskirje, 2. luku, jae 10. Mutta meille Jumala on sen ilmoittanut, mutta meille Jumala on sen ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii kaikki Jumalan syvyydetkin. Jumala tutkii meitä kaiken aikaa ja käy meidän sisintäkin läpi, mikä siellä on
tullut niitä vihollisen istutuksia, mitä on asioita, joista meidän on syytä ja hyvä tehdä parannusta. Sananlaskut 20:27, sillä ihmisen henki on Herran lamppu, se tutkiskelee sydämen kammiot kaikki. Tuli tämä mieleen, tämä Raamatun paikka, otin sen suoraan nyt tuosta, sydämen kammiot kaikki. Mun tuli kuva tämmöisestä meidän elämämme huoneesta, jossa on ehkä huoneita, johon me ei ihan uskalleta antaa täyttä päätäntävaltaa Jumalalta, vaan me ehkä pidetään se mielellään itsellä, me ei paljasteta sitä Jumalalle, me ei tahdota hänelle avata tätä sydämen kammioa. Me voidaan se piilottaa, yrittää piilottaa Jumalaltakin, mutta Jumala näkee meidän sisimpämme. Jumala näkee sen, milloin meillä on voimaa vapautua tämmöisistä asioista ja tämmöisistä asioista. Pyhänkin johdattaa meidät välillä matkalle, missä me saamme tutkiskella itseämme, asettaa koko elämämme Jumalan eteen. Juuri Jumalan voiman kautta me vapaudumme monesti näistä asioista. Kiitos Isä siitä, että tahdot käydä meidän elämämme eri osa-alueita läpi. Herra, tahdomme paljastaa sinulle kaikki meidän sydämen kammiot. Arlamme sinulle, Herra, täyden päätäntävallan meidän elämämme asioissa. Anna, Herra, meille voimaa vapautua asioista, jotka meitä sitoo. Anna, Herra, voimaa paljastaa sinulle kaikki, mitä meissä on. Herra, oli se kätkettyä tai oli se avointa, mutta Herra, sinä tiedät sen. Herra, kiitos siitä. Tahdot varjella meidän polkumme. Tahdot, Herra, välillä meidän elämässämme karsia näitä asioita. Asetamme ne kaikki, Herra, sinun eteesi. Kiitos siitä, että olet lähestynyt meitä ja rakastat meitä sinun ihmeellisellä rakkaudellasi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Pyhä, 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 pyhä Jumala. Pyhä, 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 pyhä kuningas. Pyhä, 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 pyhä Jumala. Pyhä, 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 pyhä kuningas. Vain sinä olet arvollinen, saamaan kiitoksen ja kunnian. Vain sinä olet arvollinen, saamaan kiitoksen ja kunnian. Mä edessäsi istun, sua palvoen ja ihaillen.
ja näen sen iankaikkisen rakkauden. Pyhä, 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 pyhä Jumala. Pyhä, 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 pyhä kuningas. Vain sinä olet arvollinen, saamaan kiitoksen ja kunnian. Sinä olet arvollinen, saamaan kiitoksen ja kunnian. Mä edessäsi polvistun, sua palvoen ja ihailen. Ei ole ketään suurempaa, sua Jumala. Ja näen sen iankaikkisen rakkauden. Ja näen sen iankaikkisen rakkauden. Ja näen